täytyy tietysti pitää muistaa se kyllä, toinen. Kyllä. Joo. Tuossa harava on hirveän äänetön. Niin anteeksi, mitä sanoit? Niin, että rupesin ensin haravoimaan, mutta sitten mun mies sanoi, että rupee puhaltaa lehtipuhaltimilla, niin saat nopeammin. Okei. Selvä pyy. Kyllä. Mitä muuta kuin puutarhatöitä tässä viikonvaihteessa? No tässä on otettu matkaluoto käyttöön, niin ollaan retkeilty tässä, että oltiin Inkoossa tuossa viime yö ja lähdetään varmaan tänään vielä sitten takaisin jonnekin jatkamaan, että maanantaina sitten taas töihin, mutta... Ai kun hauskaa, lähdetään varmaan jonnekin, toihan on ihan mahtava tilanne. Sen näkee sitten sinne, että mihin se...